taas kerran. Käyks kamera? Joo. Joo. Olenko kuvassa? Joo. Joo. Hyvä. Mä näytän, miten luodaan silmukat. Miten luodaan silmukoita virolaisittain. Tämä tapa on hyvin suosittu tapa Virossa. Me ollaan oppinut sen Virossa. Ja tätä erityisen paljon käytetään sukansuussa, koska se on hyvin joustava tapa luoda silmukoita. Mä luon 2 puikolle, niin reunasta tulee vielä joustavampi. No, joo. Aloitetaan sitten. Otetaan jonkun verran lankaa. Niin saman verran kuin mitä tavallisestikin jätetään lankaa. Tehdään ensimmäinen silmukka jollain tavalla ei niin ole väliä. 2 puikolle näin. Sitten niin kuin tavallisenkin tapaa laitetaan tää lyhyempi pätkä vasemman puolen peukalon päälle. Ja tämä kerältä tuleva lanka laitetaan etusormen päälle. Ja sitten luodaan ensimmäinen silmukka ihan tavallisesti. Näin. Toinen silmukka ei luoda enää niin tavallisesti, vaan kun tavallisesti otettaisiin lankaa tästä, edestä ja alta, niin nyt me otetaan takaa ja alta. Ja muuten otetaan samalla tavalla tämä etusormen päällä oleva lanka ja muodostuu silmukka. Toisen kerran ensimmäinen silmukka tavallisesti ja toinen silmukkaa sieltä takaa. Onko tarpeeksi hidasta? Kameramies. Kyllä kai. En mä tota osaa. Eka. Ja sitten toinen. Tästä näin. Ja kiristetään. Näkyy, että silmukat on puikolla pareittain. Ja jokaisen parin alla on pieni poikittainen lankan juoksu. Vähän niin kuin solmu. Ensimmäinen silmukka. Ja toinen. Jatketaan samalla tavalla. Luodaan niin monta kuin halutaan. No niin. Sanotaan, että nyt on tarpeeksi. Niitä on muuten helpompi laskeakin, koska voi laskea ne parit. Solmujen määrän kun laskee, niin tietää, että kuinka monta paria on. Sitten minä aina laitan loppuun solmun, vaikka tiedän, että tavallaan ei pitäisi. Otetaan toinen puikko sieltä pois. Ja neulotaan nyt ihan tavallisesti. Tämä voi näyttää hieman epätavalliselta jonkun mielestä, mutta minä aina nostan ensimmäisen silmukan neulamatta. No niin, ensimmäinen kerros on neulottu, kaikki silmukat neulottu oikein. Neulotaan vielä toinenkin kerros, niin näkyy, reuna näkyy paremmin. Näin. Tässä nyt näkyy reuna. Sinne tulee vähän semmoset isommat lenkit alas. Ja niiden yläpuolella näkyy, että sit ehkä ei niin hyvin näyttäisi kamerassa. Näkyykö? Onks kuva? Kameramies. Ei oo tarkka, ei. Tässä on pienet, just ne solmut, ne poikittaiset lankat menevät täällä näin. Ja sitten toiselta puolelta
reuna näyttää tältä. Sinne tulee vähän semmoisia pieniä kaaria. No neuvotaan vielä yksi kerros tähän päälle. No. Täältä näyttää. Yhdeltä puolelta ja sitten toiselta puolelta. Täältä ja ihan itse voi valita, että kummasta puolesta tykkää enemmän. Kumpi puoli on se oikea puoli ja kumpi sitten jää nurjalle. Se siitä. Loppu.